Hei ja tervetuloa! Tässä videossa avaamme Neewer TP37 videokamerajalustan ja tutustumme sen tärkeimpiin ominaisuuksiin. Aloitetaan ottamalla jalusta pois pakkauksesta ja avaamalla sen jalat. Sen jälkeen säädämme korkeuden käyttöä varten. Yksi tämän jalustan suurimmista eduista on sen 210 cm enimmäiskorkeus. Fluidhead videopää mahdollistaa pehmeät ja tasaiset kameraliikkeet, mikä tekee siitä yhden korkeimmista videojalustoista tässä kokoluokassa, mikä sopii erinomaisesti ammattimaiseen videokuvaukseen. Tämä jalusta on loistava valinta YouTube-videoihin, elokuvatuotantoon, haastatteluihin, vlogeihin ja muihin videoprojekteihin. Jos pidit videosta, muista tykätä, tilata kanava ja ottaa ilmoitukset käyttöön. Kiitos, että katsoit.